Mä oon nähnyt tämän Broadwaylla alkuperäisen version. Mutta siitä on niin kauan aikaa, että mä en oikein muistanut enää, mitä tässä storissa tapahtuu. Hieno kaasti, näyttää hyvältä, kaikki toimii. Mun mielestä niin kuin ihan järjettömän hyvä. Pääpariskunta tekee hurmaavaa työtä. Ihastuttavaa seurata Maria ylipäänsä vapautunut äänentuottoa ja vahvaa musiikillista sivistystä. Ja sitten taas Tuokon yhtä lailla vahvaa laulua ja aivan hurmaavaa näyttelemistä. Me ollaan Maijan kanssa sitä iloisia, että me ollaan etupenkissä, että näkyy niin kahden tytön ja koko porukan se intensiteetti niin selvästi, että se säihkyy sinne ja tekee suuren vaikutuksen. Ihan varma hitti. Loistava ja hieno. The man, hyvin niin kuin impressed. Joo, ihan mielenkiintoinenhan se on ja mun tytärhän on tuolla lavalla on mukana siellä ja hän on jo vuosikausia siitä puhunut, että tää on hieno tämmönen musikaali ja mun on pitänyt moneen kertaan käydä tuolla New Yorkissa katsomassa sitä, mutta en mä oo kerinnyt. Liikaa taisin unohtaa esimerkiksi sen, kuka on. Aivan upea, kerta kaikkiaan mykistävä. Miltä se nyt vaikutti? No valtavalta. Kun mä näin siis koko tuon säken, joka tuli sinne, niin mähän olin pudota tuolilta. Mä oon koko ajan naurattaa ja itkettää, kun Anna-Maija on niin mielettömän hyvä ja Maria on niin mielettömän hyvä. Koko visuaalisuus on ihan, musta on paras musikaali, mitä ikinä on Suomessa tehty. Mitä tuntuu nyt, kun esitys on ensi iltaan? Niin, ihanalta, helpottavalta. Tämä on tietenkin aina paineinen tilanne ikään kuin ensi ilta, vaikka tätä on nyt vedetty paljon, mutta nyt kun tämä on tehty, niin nyt saadaan ruveta vaan esittämään, ei ole painetta enää siihen. Ihana olo. Tämä on ollut tosi tiivis putki ja kotona on ehtinyt kääntymässä ja syömässä ja nukkumassa. Ja mukava ensinnäkin saada se nyt ulos ja niin kuin elämään omaa elämäänsä, että pääsee vähän huohtamaan. Mutta mahtavat fiilikset. I'm very proud because I know that in this country, that in Finland, you don't really know the Wizard of Oz movie and you don't really know the Wizard of Oz book. So to be able to communicate still the story that we told, it makes me very proud, and I'm very proud of the two actresses. I think they're really, really brilliant in the parts. It's really thrilling for us. You know, it's been 7 years of seeing the same show, and even though that's been great, it's really nice to see it reinterpreted, and particularly, at least in my opinion, reinterpreted so successfully. The three leading performers, I think, are fantastic. You know, really Broadway quality. Or I shouldn't even say it that way. I should say really world class. Great singers, really good actors. So. Jos pystyn vain jo voiman nurtamaan, jos pystyn...